Oikein hyvää. Olipas kovalla. Oikein hyvää sunnuntai aamupäivää vielä. Ja toivotan sinulle tänään elämää ja yltäkylläisyyttä. Elämää ja yltäkylläisyyttä. Jos olet huomannut, niin meillä on harvalla sykkeellä ollut täällä menossa saarnasarja Jeesuksen minä olen lausumista Johanneksen evankeliumissa. Aloitimme jo siellä lokakuun viimeisenä päivänä siitä lausumasta, kun Jeesus sanoi, että minä olen maailman valo. Olemme käsitelleet hänen lausumiaan, minä olen elämän leipä, minä olen ylösnousemus ja elämä. Minä olen ovi, minä olen viinipuu ja nyt tänään menemme Johanneksen evankeliumiin lukuun 10 osittain samaan tekstiin, jota käsittelimme kuukausi sitten, mutta siitä sitten myös vähän jatkoa. Eli Johannes luku 10 jakeesta 1 ensin jakeeseen 5 ja sitten jakeesta 10 eteenpäin. Totisesti, totisesti minä sanon teille, se joka ei mene ovesta lammastarhaan, vaan nousee sinne muualta, on varas ja rosvo. Mutta joka menee ovesta sisälle, on lampaiden paimen. Hänelle portinvartija avaa oven ja lampaat kuulevat hänen äänensä. Hän kutsuu omia lampaitaan nimeltä ja vie ne ulos. Laskettuaan ulos kaikki omat lampaansa, hän kulkee niiden edellä. Lampaat seuraavat häntä, sillä ne tuntevat hänen äänensä. Mutta vierasta ne eivät seuraa, vaan pakenevat häntä, koska ne eivät tunne vieraiden ääntä. Ja sitten jakeesta 10. Varas ei tule muuta kuin varastamaan, tappamaan ja tuhoamaan. Minä olen tullut tuomaan elämän ja yltäkylläisyyden. Minä olen se hyvä paimen. Hyvä paimen antaa henkensä lampaiden edestä. Mutta kun palkkalainen, joka ei ole paimen ja jonka omia lampaat eivät ole, näkee suden tulevan, hän jättää lampaat ja pakenee. Susi saa lampaat saalikseen ja hajottaa lauman. Palkkalainen pakenee, sillä hänet on palkattu, eikä hän välitä lampaista. Minä olen hyvä paimen. Minä tunnen omani ja minun omani tuntevat minut. Niin kuin isä tuntee minut ja minä tunnen isän. Minä annan henkeni lampaiden edestä. Minulla on myös muita lampaita, jotka eivät ole tästä lammastarhasta. Niitäkin minun tulee johdattaa. Ja ne kuulevat minun ääneni, ja on oleva yksi lauma ja yksi paimen. Jeesus väitti ja myös elämällään todisti sen, että hän on hyvä paimen. Hän kertoi tässä puheessaan, mikä on hyvän paimenen tehtävä. Hyvän paimenen tehtävänä on tuoda ihmisille elämää ja yltäkylläisyyttä. Hän antaa tässä meidän ymmärtää, mistä osa tekijöistä tällainen yltäkylläinen elämä muodostuu. Hän sanoo, antaa ymmärtää, että siinä on kaksi olennaista osatekijää ja tietysti sitten ne tuovat mukanaan muitakin. Ensimmäinen on se, kun hän viittaa itsensä ja seuraajiensa väliseen yhteyteen. Ja hän sanoo niin, että minun omani tuntevat minut ja minä tunnen omani niin kuin minun isäni tuntee minut ja minä tunnen isää. Eli viittaa äärimmäisen läheiseen yhteyteen. Ihmisellä ei voi olla sisäisesti yltäkylläistä elämää ilman hyvin läheistä suhdetta Jeesukseen. Se on täysi mahdottomuus. Jeesus tuli tuomaan elämän ja yltäkylläisyyden, ja se edellyttää hyvin läheistä suhdetta Jeesukseen itseensä.
Se toinen tekijä, josta yltäkylläinen elämä muodostuu, se nähdään varkaan, eli sielunviollisen pyrkimyksissä, kun Jeesus sanoo jakeessa 12, että jos mikään ja kukaan ei toimi paimenena, niin silloin lampaat tai lammaslauman susi hajottaa, eli ajaa ne toisistaan erilleen. Toisin sanoen, Jeesuksen suunnitelmissa jokaista hänen seuraajansa varten on rakennettu syvä yhteys ihmisten kanssa. Ja näistä kahdesta osatekijästä yltäkylläinen elämä muodostuu. Sen perusta on näissä kahdessa tekijässä elää äärimmäisen lähellä Jeesusta yhdessä hänen kanssaan ja hyvin avoimissa, läpinäkyvissä ja läheisissä suhteissa ihmisten kanssa. Sen tähden meidän seurakuntamme tällaisena näkylausekkeena on kirjattu se, että me haluamme elää lähellä Jumalaa ja lähellä ihmistä. Sillä silloin, kun tämä toteutuu, silloin toteutuu samalla ihmisen elämässä se todellinen elämä ja yltäkylläisyys. Nyt Jeesus sanoo, että tämän aikaansaaminen, tämän läheisen yhteyden Jumalan kanssa ja läheisen yhteyden ihmisten kanssa, sen aikaansaaminen edellyttää sitä, että hän lähtee liikkeelle korjaamaan kaikkea sitä, mitä varas on tehnyt, varkaan tekojen ja jättämien jälkien korjaamista. Hän sanoi, että varas on tullut varastamaan, tappamaan ja tuhoamaan. Toisin sanoen Jeesus on tullut palauttamaan kaikkea sitä, mitä varas, sielunvihollinen, on sinulta vienyt ja ryöstänyt. Hän on tullut herättämään kaikkea sitä eloon, mikä sinun sielussasi on varkaan jäljiltä kuollut. Hän on tullut uudelleen rakentamaan kaikkea sitä, mikä on varkaan jäljiltä tuhottu. Ja kun me näin sanomme, niin me huomaamme hyvin nopeasti, että eivät ainoastaan ne tarvitse hyvää paimenta, jotka vielä elävät kokonaan ilman häntä. Myös ne, jotka ovat jo ottaneet Jeesuksen vastaan elämäänsä, voivat tunnistaa elämässään asioita, joita heillä joskus oli. Jotain sellaista Kristukselta saatua, jota he joskus omistivat, mutta se on poissa. Jotain sellaista hengen ja sydämen paloa, jotain sellaista elämän puhtautta ja iloa, jotain sellaista pyhyyttä, sydämen antautumista Kristuksen asialle, joka joko joiltakin osin tai lähes kokonaan on tuhoutunut. Siksi uskovatkin tarvitsevat uutta tietoisuutta siitä, että Jeesus on hyvä paimen. Ja tarvitsevat sitä tietoisuutta siitä, että mitä Jeesus tekee hyvänä paimenena rakentaakseen sellaista todellisuutta ihmisten elämään, josta voidaan käyttää nimitystä tässä on elämä ja tässä on yltäkylläisyys. Toisin sanoen kyseessä on sellainen elämä, joka on ensinnäkin kestoltaan iankaikkista. Toiseksi luonteeltaan Jumalan tekoa ja lahjaa. Ja kolmanneksi laadultaan yltäkylläistä. Ja tässä Jeesus kertoo meille, että miten hän rakentaa tällaista elämää. Ja kun me katselemme tuota, niin me huomaamme, että se kaikkein eniten keskittyy asenteisiin, tietyillä asenteilla, tavalla kohdata ja kohdella ihmisiä. Ja sen tähden, koska Jeesus tekee niin ja seurakunta on Kristuksen ruumis, seurakunnan tulisi heijastaa Jeesuksen tekoja ja asenteita. Asenteilla rakennetaan ilmapiiriä. Asenteilla rakennetaan kulttuuria. Ja asenteet, se kulttuuri ja ilmapiiri, johon ihmiset tulevat, se vaikuttaa äärimmäisen paljon siihen, että kokevatko he elämässään täyttä elämää ja yltäkylläisyyttä. Oletko joskus astunut sellaiseen ihmisjoukkoon, jossa niin kun heti tulee, kun astut vaan sisälle, niin koet, että tuli kylmää vettä
niskaan, vaikka kukaan ei vielä sanonut yhtään mitään. Kukaan ei sanonut yhtään mitään. Sä koit sen ilmapiirin. Sä koit ne asenteet, jotka siellä vallitsee. Sun sisimpäsi reagoi niihin ja sä koit, että sun päällesi kaadettiin sankollinen jääkylmää vettä. Toisaalta, oletko koskaan tullut sellaiseen ihmisjoukkoon, että kun sä tulet sinne paikalle ja vaikka kukaan ei sano vielä mitään ja kukaan ei tee vielä mitään, niin sä koet, että jokin lämmin koskettaa sun sydäntäsi. Jokin lämmin koskettaa, lämpimän läsnäolo. Siellä on sellainen ilmapiiri, sellainen kulttuuri, joka vetää puoleensa. Ja Jeesus tosiaan näyttää tässä, minkälaisilla asenteilla hän rakentaa elämää ja yltäkylläisyyttä. Minkälaisilla asenteilla voidaan tuhota sielun vihollisen vaikutusta, varkaan jälkiä korjata. Ensimmäinen asia, minkä hän ottaa tässä paimenesta puhuessaan esille, on jakeessa 2. Mutta joka menee ovesta sisälle, on lampaiden paimen. Hän viittaa siinä sitten toisiin näihin varkaisiin, jotka nousevat muualta, eivät mene ovesta. Ovesta kulkeminen kertoo täydellisestä rehellisyydestä ja avoimuudesta. Se kertoo siitä, että tullaan ja lähestytään ihmistä ilman minkäänlaisia taka-ajatuksia. Ilman minkäänlaista niin kuin kontrolliotetta ihmisiin, vaan tullaan avoimesti, tullaan läpinäkyvästi, tullaan mitään salaamatta ja mitään peittelemättä. Jeesuksen oma luonne on äärimmäisen ehyt, voitaisiinko sanoa, että luovuttamattoman ehyt. Mä tarvitsisin 2 avustajaa. Voisitteko Antti ja Marko tulla tänne? Ja ensin pyydän jompaa kumpaa teistä asettumaan tälle vasemmalle puolelle ja toista oikealle puolelle. Ja nyt tämä vasemmalla puolella seisova henkilö on sinun yksityinen todellisuutesi. Se, minkälainen sinä olet silloin, kun kukaan ei tarkkaile sinua. Se, minkälaiset asenteet vallitsevat sun elämässäsi, mitä sinä silloin ajattelet ja puhut ja teet. Kun joko kukaan ei tarkkaile sinua, tai vain äärimmäisen luotettavat ihmiset ovat lähellä. Ja tässä on sinun julkinen, onpa hieno, julkinen minäsi. Se minä, jonka ihmiset näkevät silloin, kun sinä tulet johonkin vaikka tällaiseen paikkaan. Ja nyt silloin, jos nämä ovat hyvin kaukana toisistaan, niin ihmisen elämä ei ole millään tavalla sisäisesti ehyttä. Silloin, anteeksi vain, niin siinä tapauksessa tässä seisoo täydellinen ulkokultailija. Jos hänen yksityinen minänsä on täällä ja hän on näin kaukana, hänen julkinen minänsä on näin kaukana hänen yksityisestä minästään. Nyt Jeesuksen tahtona on se, että nämä tulevat lähemmäs toisiaan. Ja itse asiassa menevät vähän niin kuin peräkkäin, kun sieltä katsotte, niin ne ovat täysin sama. Yksityinen ja julkinen minä ovat täysin samat. Jos ollaan täysin rehellisiä, niin se on mahdollista vain Jeesukselle. Koska hän on ainoa, joka oli täydellinen, joka ei yksityisessä elämässään koskaan tehnyt mitään sellaista, mitä ei tehnyt julkisessa elämässään, jonka elämä oli 100% puhdas. Ja niinpä tämä julkinen minä tulee pikkusen lomittain tuohon. Mutta silloin alkaa olla oikein hyvä tilanne, jos on sillä tavalla, että ne menevät kuitenkin aika pitkälle päällekkäin. Sun ei tarvitse teeskennellä millään tavalla. Kiitoksia. Aplodit veljeksille. Ja Jeesus sanoo, että hän tulee ovesta,
Hänen julkinen ja yksityinen minänsä ovat täydellisesti sopusoinnussa keskenään. Ja sellainen asenne, sellainen ilmapiiri rakentaa ihmisiin ja ihmisten hyvinvointia, elämää ja yltäkylläisyyttä. Hän ei manipuloi, hän ei käytä hyväkseen, hän ei ota ihmisiä jalkamatoikseen tai ponnistuslaudakseen. Hän ei yksinkertaisesti käytä heitä hyväkseen. Paimen kulkee ovesta ja avoimesti. Ja mä uskon, että Jumala kutsuu meitä itse kutakin avoimempaan elämään. Koska avoin elämä, se rakentaa kaikkien hyvinvointia. Sä voit tietysti kysyä, että no entäpä sitten, jos mun yksityinen minäni on sellainen, että se ei kestä kenenkään katseita. Se on niin vajaata. Tiesitkö, että kyllä se Jeesuksen katseen kestää? Hän näkee sen joka tapauksessa. Jos sun yksityinen minäsi on niin kuin synnin kokonaan rikkoma, ja sun julkinen minäsi on jossakin määrin osittain pyhä, niin ei Jeesus halua sitä, että sä sen julkisen minäsi heität sen siihen samaan sakaraan, vaan haluaa auttaa sua sieltä synnistä ulos. Hänen armonsa on ilmestynyt pelastukseksi ja avuksi. Hänen armonsa kasvattaa meitä, niin että me hyljäten sen, mikä on täällä, kasvamme kohti sitä, mikä on täällä. Jeesus hyvänä paimenena toimii sinunkin kohdallasi täysin avoimesti. Sinä voit luottaa häneen täydellisesti. Sä voit heittäytyä hänen varaansa ja se aina kestää. Hänen käsivartensa aina kestää ja ottavat sinut vastaan. Toinen hyvin tärkeä tämmöinen asenne- ja ilmapiiriasia, jota Jeesus tässä korostaa, on se, että hän kunnioittaa hyvin vahvasti ihmisten valinnan vapautta. Täällä sanottiin jakeessa 3 ja siitä eteenpäin. Hän kutsuu omia lampailtaan nimeltä ja vie ne ulos. Laskettuaan ulos kaikki omat lampaansa, hän kulkee niiden edellä. Ja myös hän sitten toteaa sen, minä tunnen omani, minun omani tuntevat minut, jakeessa 14 ja 15, niin kuin isä tuntee minut ja minä tunnen isän. Toisin sanoen siellä käy ilmi, että Jeesus kutsuu lampaitaan, mutta ei painosta niitä. Hän laskee ne ulos, mutta hän ei aja niitä ulos. Hän kulkee edellä ja antaa esimerkin, jota seurata, mutta hän ei pakota seuraamaan itseään. Hän tietää, että vapaus tuottaa hyvää hedelmää. Aito Jeesuksen seuraaminen, se ei voi koskaan perustua minkäänlaiseen pakkoon, ei minkäänlaiseen ryhmäpaineeseen, ei mihinkään sellaiseen. Se perustuu, se syntyy Jeesuksen rakkauden vastaanottamisesta. Se syntyy hyvin läheisestä Jeesus-suhteesta. Kun Jeesus täällä sanoo ja vertaa tätä omaa ja hänen seuraajiensa välistä suhdetta taivaallisen isän ja itsensä väliseen suhteeseen, niin sehän tarkoittaa sitä, että Jeesus ensinnäkin tulee meitä äärimmäisen lähelle. Ja toiseksi se tarkoittaa sitä, että hän päästää meidät niin lähelle itseään, kuin me koskaan vaan haluamme tulla. Hän ei sano, että tässä on raja ja tätä lähemmäs ei saa tulla. Vähän koko ajan kutsuu läheisempään suhteeseen. On vielä mahdollista elää lähempänä häntä. Kukaan meistä ei varmaan koskaan pääse siihen vaiheeseen, jossa Jeesus sanoi, että no niin, nyt olet päässyt ihan perille saakka. Tätä lähemmäksi minua ei voi päästä. Aina on mahdollisuus
mennä eteenpäin. Ja hän haluaa, että me pääsisimme niin lähelle häntä, kuin hän on isää. Hän sanoo näin, että niin kuin isä tuntee minut ja minä tunnen isän. Ja hän tänäänkin kutsuu tulemaan lähemmäs, mutta hän ei pakota tulemaan lähemmäs. Hyvin mielenkiintoista on myös se, että läheinen suhde Jeesukseen auttaa tunnistamaan niitä ääniä, niitä kutsuja, niitä vaihtoehtoja, joita meidän elämäämme tulee. Jeesus sanoo näin, lampaat seuraavat häntä, sillä ne tuntevat hänen äänensä. Mutta vierestä ne eivät seuraa, vaan pakenevat häntä, koska ne eivät tunne Jeesuksen ääntä. Jos sinä seisot jossakin tien risteyksessä tänään omassa elämässäsi, on tehtävä joku valinta. Tai sun elämässäsi kutsu johonkin suuntaan sisimmässä maailmassa on alkanut kasvaa, niin kuuntele, kuuluuko siinä kaikessa Jeesuksen ääni. Siellä, missä Jeesuksen ääni kuuluu, siellä sun sydämesi avautuu ottamaan vastaan. Täällä Jeesus käyttää termiä portinvartija. Hänelle portinvartija avaa oven ja lampaat kuulevat hänen äänensä. Mä uskon, että kun me elämme hyvin lähellä Jeesusta, niin Pyhä Henki toimii tällaisena portinvartijana meidän sydämessämme. Kun tulee sellaisia vaihtoehtoja, kutsuja, tilanteita, ääniä elämään, jossa me kuulemme, että tämä on Jeesuksen ääni, niin Pyhä Henki avaa meidän sisimmämme ovet sille äänelle ja sille kutsulle, me lähdemme menemään siihen suuntaan. Mutta sitten, jos me kuuntelemme ja toteamme, että tämä ei ole Jeesuksen ääni. Tässä on kyllä jonkinlainen kutsu ja vaihtoehto olemassa, mutta tässä ei kuulu Jeesuksen ääni. Tässä ei näy Jeesuksen luonteen piirteet. Niin silloin Pyhä Henki auttaa meitä myös sulkemaan sydämemme tällaisille äänille ja vaihtoehdoille ja kutsuille. Ja niin se suojaa meidän elämäämme. Läheisyys Jeesuksen kanssa on suurin turva, mikä ihmisen elämässä voi koskaan olla. Nyt juuri ennen tätä puhettaan, niin kuin viimeksikin tammikuussa totesimme, Jeesus paransi sokeana syntyneen miehen. Oli hyvin mielenkiintoista se, että miten Jeesus kohtasi häntä. Hän vaan teki syljestä tahnaa, siveli sitä miehen silmiin, sanoi, mene peseytymään Siiloan altaalle. Hän meni, peseytyi, palasi näkevänä. Sitten kerrotaan paljon naapureiden kohtaamisista ja fariseusten kohtaamisista. Mutta ei kerrota missään, että Jeesus olisi edes kutsunut tätä miestä seuraamaan itseään. Jeesus haluaa täysin vapaaehtoista itsensä seuraamista. Hän luotti, että se hyvyys ja rakkaus, jonka kohteeksi tuo sokea mies oli joutunut, se toimisi hänen elämässään niin, että hän vapaaehtoisesti antautuisi Jeesusta seuraamaan. Ja niinpä sitten, kun kaiken muun jälkeen Jeesus kohtaa tämän miehen uudestaan, niin hän vaan esittää kysymyksen, uskotko ihmisen poikaan? Herra, sano, kuka hän on, että voisin uskoa häneen? Sinä olet nähnyt hänet, hän on se, joka puhuu kanssasi. Tuloksena, Herra, minä uskon. Hän antoi vapauden, koska vapaudessa kukoistaa elämä ja yltäkylläisyys. Ne kukoistavat vapaaehtoisessa Jeesuksen seuraamisessa, vapaaehtoisessa Jeesuksen palvelemisessa. Siksi olenkin monesti sanonut, että seurakunta on olemassa tarjotakseen ihmisille mahdollisuuksia. Me haluamme tarjota jokaiselle mahdollisuutta ottaa Jeesus vastaan omaan elämäänsä. Me haluamme kertoa Jeesuksesta ja hänen armostaan ja
tarjolla pitää, niin kuin Raamatussa sanotaan, tarjolla pitää elämän sanaa. Mutta ei manipuloida ihmisiä sisälle Jumalan valtakuntaan, ei pelotella ihmisiä sisälle Jumalan valtakuntaan, vaan rakastaa heitä sisälle Jumalan valtakuntaan. Me tarjoamme mahdollisuuksia pienryhmiin, soluihin, läheiseen yhteyteen ihmisten kanssa, mutta emme painosta ketään siihen suuntaan. Me tarjoamme mahdollisuuksia palvelutehtäviin seurakunnan keskellä, seurakunnan kautta, koska me tiedämme, minkälainen siunaus ihmiselle itselleen ja Jumalan valtakunnalle niissä on, mutta kaikki on täysin vapaaehtoista. Totta kai me toivomme, että sinä tunnistat Jeesuksen rakkauden, Jumalan läsnäolon, Jumalan hyvyyden meidän keskellämme sillä tavalla, että sä haluat vapaaehtoisesti liittyä ja vapaaehtoisesti palvella Jeesusta seurakuntamme keskellä ja kautta. Mutta valinnan vapauden kunnioittaminen, se rakentaa sellaista ilmapiiriä, sellaista kulttuuria, jossa todellinen elämä, todellinen yltäkylläisyys, sisäinen yltäkylläisyys voivat kukoistaa. Kolmantena asiana, jonka Jeesus ottaa esille, se löytyy jakeesta 11 ja 12, myös jakeen 15 lopusta. Minä olen se hyvä paimen. Hyvä paimen antaa henkensä lampaiden edestä. Mutta kun palkkalainen, joka ei ole paimen ja jonka omia lampaat eivät ole, näkee suden tulevan, hän jättää lampaat ja pakenee. Susi saa lampaat saalikseen ja hajottaa lauman. Ja sitten jakeen 15 loppuosassa Jeesus vielä kertaa vahvistaa, minä annan henkeni lampaiden edestä. Jeesus sanoo, että me elämme sellaisessa maailmassa, ja olemme koko ajan ihmiskuntana eläneet sellaisessa maailmassa, joissa susien vaikutus on todellista. Sielunvihollisen vaikutus on todellista, ja sellaisten vaikutteiden läsnäolo tässä maailmassa, joilla ei ole mitään tekemistä Jumalan valtakunnan ja Jumalan todellisuuden kanssa, se on ihan todellista. Ja hän kertoo, että hyvän paimenen tehtävänä on suojella omiaan näiden vaikutteiden vaikutuksilta, näiden asioiden vaikutuksilta. Ja hän sanoo, että hän on valmis, koska hän on paras mahdollinen paimen, niin hän on valmis äärimmäisiin mahdollisiin uhrauksiin varmistaaksensa ihmisten iankaikkisen elämän ja varmistaaksensa elämän ja yltäkylläisyyden. Ja me tiedämme, että se mitä hän julisti olemansa tässä, se toteutui pitkä perjantaina Golgatan keskimmäisellä ristillä. Hän kävi kuolemaan joka ikisen ihmisen tähden. Ja sen tähden jokaisella on mahdollisuus saada iankaikkisen elämän osallisuus, taivasosuus, uskon kautta Jeesukseen, Kristukseen. Sielun vihollinen, jota tässä verrataan suteen, oli tuhonnut niin paljon meidän elämästämme. Kaiken sen, mikä niin kuin on Jumalan aitoa varsinaista elämää meissä, Jumalan kuvaa meissä sielun vihollinen ei koskaan pysty täydellisesti tuhoamaan. Me olemme Jumalan kuvaa, vaikka murrettuinakin, mutta Jumalan elämän meissä synnin kautta se on voinut tuhota. Ja Jeesus tuli varmistamaan sen, että syntien rangaistus maksettaisiin kaikkien ihmisten puolesta. Että kaikilla ihmisillä olisi mahdollisuus siihen, että Jeesus tulee ja tekee eläväksi sen, minkä susi tappoi, herättää eloon sen, minkä varkaan jäljiltä on kuollutta. Ja se on mahdollista tänäänkin
tässä tilaisuudessa, jos olet täällä meidän keskellämme, etkä vielä tunne Jeesusta. Nyt suden pyrkimyksiä on saada saalikseen näitä lampaita. Mutta sitten sanottiin, että sen pyrkimyksenä myös ajaa ihmiset erilleen toisistaan, hajottaa lauma. Koska silloin, kun ihmiset menevät erilleen toisistaan, erakoituvat pikkuhiljaa, niin jotakin siitä jumalallista elämästä ja yltäkylläisyydestä heidän elämässään väistyy pois. Ja heistä on hyvin paljon vähemmän hyötyä Jumalan valtakunnalle, hyvin paljon vähemmän vaaraa sielunvihollisen pyrkimyksille, jos vihollinen saa hajotettua ihmisiä etäälle toisistaan. Nyt Jeesus vertaa todennäköisesti näitä fariseuksia näihin palkkalaisiin. Mutta kun palkkalainen, joka ei ole paimenen, jonka omia lampaat eivät ole, näkee suden tulevan, hän jättää lampaat ja pakenee. Palkkalainenhan teki ihan samaa työtä kuin paimen. Ulkonaisesti aivan samoja asioita, mutta sisäisesti aivan erilaisella motivaatiolla. Jeesus sanoi, että he eivät välitä lampaista. Palkkalainen pakenee, sillä hänet on palkattu, eikä hän välitä lampaista. Motivaationa ei toimi jumalallinen rakkaus. Itsekeskeisesti motivoituneita ihmisiä ei pitäisi ohjata missään seurakunnassa minkään tasoisiin paimen tehtäviin. Koska aina tulee silloin tällöin tilanteita, joissa tarvitaan kestävyyttä ja paikallaan pysymistä, jossa pysytään paikallaan sen tähden, että jumalallinen rakkaus ihmisiä kohtaan on saanut vallata henkilön sydämen. Mutta jossa ei pysytä paikallaan, jos ollaan itsekeskeisesti motivoituneita, itsekeskeisesti motivoitunut etsii sitä, mitä minä tästä saan, tästä kaikesta. Ja silloin, kun tulee tilanteita, joissa lampaita tulisi suojella, niin ei ole mitään oman itsensä tai maineensa vaarantamista toisten ihmisten tähden. Jeesus jatkuvasti vaaransi mainettaan, kun hän auttoi toisia. Hän laittoi itsensä ja maineensa likoon toisten ihmisten tähden. Myös tässä, kun hän paransi tämän sokeana syntyneen miehen. Jos hän olisi ajatellut vain itseään, niin hän olisi sanonut sille kaverille, että hei, tehdäänkö treffit maanantaille, tai ei nyt sapattina, mutta pian tämän jälkeen, ja katsellaan sitten, mitä voidaan tehdä. Hän tiesi, minkälainen kalabaliikki siitä syntyy, kun hän kohtaa tämän miehen sapattina ja parantaa hänet juuri silloin. Mutta hän ei varjellut itseään, vaan hän vaan rakasti ihmisiä. Ja niinpä fariseukset siellä luvussa 9, esimerkiksi jakeessa 16, sanovat Jeesuksesta, se mies ei ole Jumalasta, koska hän ei pidä sapattia. Jakeessa 24 he sanovat Jeesuksesta, me tiedämme, että se mies on syntinen. Jeesukselle ja niin kuin meille kaikille, toisessa vaakakupissa on monesti meidän maineemme ja toisessa vaakakupissa on ihmisen hätä. Ja jos meillä on Jeesuksen luonteen piirteitä, niin me valitsemme auttaa ihmistä ihmisen hädässä. Kävi meidän maineellemme miten tahansa. Tietenkään kaikki auttamistilanteet eivät ole sellaisia, joissa maine menee tai voi mennä, mutta sellaisiakin tilanteita ihmisten eteen tulee. Yksi helluntai herätyksen saarnamiehistä kertoi kerran julkisuudessa. Tilanteen oli kotinsa lähellä kävelylle ja siellä hän talvella kohtasi puolialastoman ulkolaisen naisen.
Ja mietti siinä, että mitä minä voin tehdä. Tätä ihmistä täytyy auttaa, mutta enhän minä saarnamiehenä voi viedä häntä kotiin. Mitä ihmisetkin sanovat. Ja siinä aikana, kun hän siinä pohti, mitä tekee, niin tuli toisia paikalle, jotka eivät niin kuin pohtineet sitä, että miten heidän maineelleen käy, jos he auttavat. Vaan he vaan auttoivat ja tämä henkilö koki, että hänen täytyy tehdä siitä aika vahvaa parannusta. Olla enemmän valmiina uhraamaan itseään ihmisten tähden. Ristin kuolemallaan Jeesus todisti äärimmäisellä tavalla, että hän on hyvä paimen. Hän uhrasi kaikkensa antaakseen meille syntien anteeksi antamuksen, iankaikkisen elämän ja yltäkylläisyyden. Jos sä haluat, että sä saat kokea jumalallisen elämän täyteyttä, jos sä haluat, että sä saat kokea elämän yltäkylläisyyttä, niin silloin sä olet valmis ainakin jossakin määrin uhrautumaan Jeesuksen asian tähden ja toisten ihmisten tähden. Jos sä rakennat sellaisen mukavuuslinnan itsellesi, niin voi olla, että sulla on aika ajoin mukavaa, mutta hyvin todennäköistä on, että se täyteys, jonka Jumala tarkoitti sinunkin elämääsi, se, josta voidaan sanoa, että elän yltäkylläistä elämää tässä ja nyt, niin se jää aika vajaaksi. Sitten Jeesus sanoo vielä neljännen tällaisen tekijän, joka rakentaa elämää ja yltäkylläisyyttä. Hän sanoo jakeessa 16, minulla on myös muita lampaita, jotka eivät ole tästä lammastarhasta. Niitäkin minun tulee johdattaa ja ne kuulevat minun ääneni ja on oleva yksi lauma ja yksi paimen. Näillä muilla lampailla Jeesus hyvin todennäköisesti viittasi ei-juutalaisiin ihmisiin. Hänen sydämessä paloi sille, että ei ainoastaan juutalaiset, vaan myös ei-juutalaiset saisivat löytää pelastuksen, saisivat iankaikkisen elämän. Hänen katseensa ei ollut kiinnittynyt vain siihen ja niihin ihmisiin, joita hän sillä hetkellä jo saavutti, vaan hänen sydämensä katsoi myös koko ajan ulospäin. Koko ajan sinne, missä on vielä niitä, jotka täytyy löytää ja jotka täytyy saavuttaa. Ja niin hän kertoo, että yksi tällaisen hyvän paimenuuden ulottuvuus, sellainen ulottuvuus myös uskovan ihmisen elämässä, joka rakentaa elämää ja yltäkylläisyyttä, on katseen kääntäminen omasta itsestä ja omasta yhteisöstä myös ulospäin niihin ihmisiin, jotka eivät vielä tunne Jeesusta. Siellä elämä ja yltäkylläisyys voivat kukoistaa, missä ihmiset tulevat mukaan Jeesuksen sydämen sykkeeseen tavoittaa niitä, jotka eivät vielä tunne Jeesusta. Hyvin usein, kun ihminen kokee elämässään sellaista hengellistä anemiaa ja sitä, että tämä on yltäkylläisyyden käänteiskuva, tämä mun sisäinen maailmani, niin yksinkertaiset ohjeet, mitkä Jeesus omalla esimerkillä antaa, ovat yllättäviä, eikö niin? Yllättäviä ohjeita. Hän sanoo, että ala elää vähän avoimemmin. Elä niin, että sulla ei ole mitään piiloagendoja ja omia pyrkimyksiä. Ala elää vähän avoimemmin. Kulje aina ovista sisälle kaikkeen sinne, minne menet. Älä kiipeile muurien ylitse tai murtaudu jostakin ikkunoista, vaan mene aina avoimesti ja suoraan ja rehellisesti omana itsenäsi niihin tilanteisiin, joihin menet. Niin huomaat, että elämää ja yltäkylläisyyttä alkaa tulla lisää. Toiseksi, älä itse rajoita, äläkä salli toisten rajoittaa sinun valinnanvapauttasi. Älä rajoita toisten valinnanvapautta, äläkä salli toisten rajoittaa sinun valinnanvapauttasi. Jeesus on niin hyvä. Hän on niin käsittämättömän hyvä, että jos sinä tarvitset jotakin muuta kuin Jeesuksen hyvyyden,
seurataksesi häntä, niin silloin sä et ole käsittänyt Jeesuksen hyvyydestä pientä murto-osaakaan. Hän on niin käsittämättömän hyvä, niin täydellinen armossaan ja rakkaudessaan, että kun me avaamme sydämemme hänen rakkaudelleen, hyvyydelle ja armolleen, niin me emme tarvitse mitään muuta seurataksemme Jeesusta. Silloin me vapaaehtoisesti antaudumme seuraamaan häntä, kuuntelemaan hänen ääntään. Kolmanneksi, jos sä koet omassa elämässäsi sitä, että yltäkylläisyys on kaukana poissa, niin usein jonkin verran sitä voi auttaa, kun sä kyselet itseltäsi, mitä minä olen valmis uhraamaan ihmisten tai Jumalan valtakunnan tähden. Ajastani, vaivannäystäni, varoistani, mitä mä olen valmis antamaan. Koska siellä, missä sitä uhrautumista on, siellä on elämää ja yltäkylläisyyttä. Ja jos sä koet tätä yltäkylläisyyden puutetta, niin silloin voit miettiä, että milloin minä viimeksi kerroin jollekin Jeesuksesta. Milloin minä viimeksi edes rukoilin jonkun sellaisen ihmisen puolesta omasta rukouksessani, joka ei vielä tunne Jeesusta. Nimittäin Jumalan hengen voima virtaa Jumalan, sinne missä Jumalan päämäärät asuvat meidän sydämissämme. Nimenomaan sinne hengen voima virtaa. Siellä missä Jumalan päämäärät asuu meidän sydämissämme. Hyvänä paimenena Jeesus palauttaa sen, minkä varas vei. Hän herättää eloon sen, minkä varas tappoi. Hän rakentaa uudelleen sen, minkä varas tuhosi. Tuloksena on elämä, joka on kestoltaan iankaikkista, luonteeltaan Jumalan tekoa ja laadultaan yltäkylläistä. Haluaisin ihan kysyä, että onko täällä tänään meidän keskellämme sellaisia ihmisiä, jotka ette vielä tunne Jeesusta ollenkaan, tätä ihmeellistä vapahtajaa, joka kuoli sun syntiesi tähden. Ja haluaisit tänään antaa elämäsi hänelle. Jos olet täällä, niin nosta kätesi ja muistan sinua rukouksin. Onko täällä tänään läsnä sellaisia ihmisiä? Tai onko siellä nettiyhteyksien päässä sellaisia ihmisiä? Jos olet siellä ja haluat ottaa Jeesuksen vastaan, lähetä meille sähköposti. Otamme sinuun yhteyttä mahdollisimman pian. Nyt sitten toinen kysymys ja pyydän, että painetaan päät rukoukseen. Pannaan silmät kiinni kunnioittain ihmisten yksityisyyttä. Haluaisin myös rukoilla niiden puolesta, uskovien ihmisten puolesta, jotka tiedätte, että uskotte Jeesukseen, mutta ette voi sanoa, että vallitsee elämä ja yltäkylläisyys. Ja erityisesti niiden ihmisten puolesta, jotka koette, että teidän yksityinen ja julkinen minänne ovat eri ihmisiä. Haluaisin rukoilla sun puolestasi. Jeesus ei tuomitse sinua, minä en tuomitse sinua, jos nostat käteesi. Monia käsiä nousee. Onko edellisten lisäksi vielä sellaisia ihmisiä, jotka toivot, että tässä mielessä teidän puolesta rukoillaan. Herra näkee kaikki teidät, muistetaan rukouksen. Herra, kiitos siitä, että sä näet nämä ihmiset, jotka nostivat kätensä. Sä arvostat heidän rehellisyyttään. Herra, kiitos siitä, että he tekivät sydämen tunnustuksen sinulle. Herra, me pyydetään sitä, että sä tulet Pyhän Henkesi kautta tukemaan heidän elämäänsä. Herra, niin että se, mikä siellä yksityisessä elämässä on sellaista, joka ei valoa kestä, niin sä verelläsi ja pyyhkisit sen pois ja hengelläsi auttaisit näitä ystäviä kasvamaan sieltä ulos. Herra, kiitos siitä, että saan julistaa heille sitä armoa, joka on Kristuksen Jeesuksen veressä, koska Jumalan armo kasvattaa meitä hylkäämään jumalattomuuden ja kaikki maailmalliset himot. Herra, kiitos siitä, että me saadaan rukoilla, että jokainen täällä tänään
saisi kokea iankaikkisen elämän voimaa, saisi kokea sitä, että Kristuksen yltäkylläisyys alkaa hallita sydämessä enemmän. Herra, vaikuta niin, että jokainen sun omasi avautuu sun paimenuudellesi enemmän. Herra, kaikelle sille, miten sä sitä paimenuutasi itse kunkin elämässä ilmaiset. Herra, kiitos siitä, että sun tahtosi on kaikkien kohdalla sama. Kiitos, että se on elämä ja yltäkylläisyys. Sä tulit tuomaan elämän ja yltäkylläisyyden. Herra, me saadaan julistaa sitä toinen toistemme ylle, että tämä sun tahtosi saa toteutua suuremmassa määrin jokaisen meidän elämässä, kuin se tähän asti on toteutunut. Herra, kiitos siitä, että sä olet hyvä paimen. Herra, kiitos siitä, että sä uhraudut Golgatan keskimmäisellä ristillä äärimmäisellä tavalla jokaisen meidän tähtemme. Herra, kiitos siitä, että me saamme tänään juhlia ja ylistää sinua ehtoollisessa sun ristin kuolemastasi, sun ylösnousemuksestasi meidän tähtemme. Herra, kiitos siitä, että sun veressäsi on syntien anteeksi saaminen. Herra, kiitos siitä, että sun armosi on pysyvä ja iankaikkinen. Herra, kiitos siitä, että sun tekosi ristillä kestää kaiken tarkastelun. Se kestää myös ihmisen elämän todellisuuden kohtaamisen. Herra, kiitos siitä, että sä olet suuri ja voimallinen. Ojena, Herra, sä kätesi, ja kun ehtoolliselle aikanaan käymme, niin vaikuta niin, että jokainen saa kohdata sinut. Ylistetty olkoon Jeesus sinun nimesi. Herra, vaikuta niin, että me turvautuisimme sinuun hyvänä paimenenamme enemmän. Ylistetty olkoon Jeesus sinun ihmeellinen nimesi. Aamen.